Mitä asiakkaat on kysynyt meiltä, kun ne miettii Abi-huppareiden tilaamista? Onnistuuko toimitus ennen kesää tai vaikka Abi-telttailuun? Totta kai. Meillä ei ole mitään rajoitteita toimitusten kanssa. Totta kai mitä aikaisemmin olette liikkeellä, niin varmistetaan, että saadaan teille hupparit just oikeaan aikaan. Maksaako toimitus tai joku muu ekstraa? Ei maksa. Meillä kaikkiin hintoihin sisältyy painatus, verkkokaupan luonti, graafinen suunnittelu. Eli jos huppari maksaa 35 €, te maksatte siitä tasan 35 € eikä yhtään enemmän. Voidaanko tilata 2 eri hupparimallia, esim. Oversized ja Standard Fit? Totta kai. Meille on tärkeää, että jokainen saa just oikeanlaisen hupparin ja esimerkiksi jos hintaluokissa on eroa, niin saadaan laitettua vaikka halvempi ja kalliimpi tuote myyntiin, jotta jokaiselle tämä Abi-huppari olisi mahdollinen. Eli kyllä onnistuu. Mistä teihin saa otettua yhteyttä? Tekstiviesti, soitto, sähköposti, verkkosivujen kautta, DM, kaikki käy mulle, mä niihin sit vastailen, mutta hei muistakaa, kaikkeen saa kysyä, ei oo olemassa tyhmiä kysymyksiä.